Moi Miska ja tänään me pelataan Stammen kanssa ja mä tajusin, että mä en edes kuvannut äsken. Mut joo. Mä äsken hävisin tässä. Mä pelasin vähän ennen kuin aloin kuvan. Joo. Itse mä en edes tajunnut. Okei. Ei, se oli niin hyvä. Ui. Hitsi. Ette te ole tosissas. Niin, 4/8 maalis. Ei, kansi mennä. Ei sitten. Mut joo. Okei. Oi, tosissaan. No! Ei. Sitä taas ottaa itse. No onneksi olkoon. Onneksi olkoon hyvin. Mut joo. Niin. Okei joo. Ujumpe emote. Vähän emote. Ujumpe uusi emote. Emote. Okei, tämä homma. Nonni. Let's go. En tiedä miksi mä katson nyt emoteita. Joo. No. Mä en tiedä mitä äsken tapahtui. Mutta heitti mut ulos Stammen kanssista. Okei. Nyt mä voitan. Mitä mieltä ootte tästä mun skinistä? En mä oikeesti nukahtanut. Mut joo. Tää on tääkin.
Kesti hetki tajuta, mitä tätä oli. Hei. Mä en pysty pelaamaan tätä No. Tää lagaa. Ai. Miksi mä tälleen tein? Mä koitin siis päästä. Maali on tuolla. Tuolla on maali. Sitä on melko. Okei. Itsinä pelaa hyvin. Mutta joo. Koska mä en oo ottanut pitkään aikaan. Niin koko peliä. Siis joku helppo. Tää. Kesti taas hetki tai hyvä mikä kenttä oli. Tää lagaa. Okei. Ei mä en halua ykkönen, kun yleensä jos mä oon eka, niin sitten ei käy hyvin. Nimittäin mä yleensä häviin, jos mä oon eka maalis. Hitsi. Voisiko tää olla vähän nopeampi? Miksi aina? Ja mä häviin tää. Mitä mä teen? Au. Joo. En voittanut jo. Tärkeä mainos. Mulla ei oo mitään harjoa, kuinka kauan mä oon kuvannut. Mä menen. Mä paittaa. Niin joo. Mä menen peliin. Oh no. Mun pitää olla lattia. Se tippuu. Tää nyt mä astun. Tämä on vähän. Au. Siis sen tarvittanut kenttää. Ammun pakkoa. Lattia. Apua! Apua, päästäkää mut pois! Päästäkää mut pois! Päästäkää mut pois! Noin. Oh no. Noin! Päästäkää mut pois! Päästäkää mut pois! Päästäkää mut pois! Päästäkää mut pois äkkiä! Ei tule sattia! Ei tule sattihan, miksi kaikki tulee mua päin?
toivottavasti mä voitan. Tai siis jo, koska en ole voittanut pitkään aikaan. Stame guys. Se on. Hui. Hän väikähin pokaali. Kun mun jalat osuu pokaali. Ja siis, no joo. Jonka mä oon nostanut ei tolleen saa tehdä. No. Okei. Mä en tiedä miksi mä koitan joka kerta mennä tosta. Okei. Ui. Mä oon aika huonosta myös. Ei sitä mukaan, siis ei oo tässä space, joten joo. Au. Mä menin seinän sisään. Au. Ai mun pää. Apua, se mulle kaatuu. Miksi mä en keskittynyt peliin? Vitsi. Oho, joo. Joo, tuli mainos taas. Mä vihaan mainoksia, mutta nyt mä menen pelaamaan ja toivottavasti voitan. Jos en voita, niin mä huuan. Äiti muuten teki meni mustikkapiekka. Ja sit se sanoi, että syödään sitä välipalaksi, kun järjesti minua. Hui. Ja meinasin äsken syödä. Vitsi. Ei mä näe mitään. Okei, nyt näen. Mä en tiedä miksi mä hyppään tossa koko ajan. Mut joo. Penguin. Mä katsoin, että oikein oli penguin, mutta ei ollutkaan, vaan se on joku. En mä enää näe sitä. Se on joku. En mä muista lajin nimeä. Sanokaa joku. Please. Lajin nimeä kommenteissa. Koska mä en muista. Mut joo, mä en tiedä, koska oli ihan tuutelkuus. Mut joo. Joo. No, toivottavasti tulee mahdollisimman. En mä halua päivällä, en mä halua täällä. Mä oon tänne. No niin. Kohta se hattu on tilaa, niin jatkaa. Mä ohjaan tätä. Siis mitä tää on? Aha. Helppo. En opettanut pitkään noita. No on sentään helppo, tai siis ainakin mulle. Teistä mä en tiedä. Ui.
No, no, no. Okei, hyvä. No, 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 no. Okei, hyvä. Mä en tiedä missä toi loiva on. Meinasin osauttopon. No. Mä tulin voittaa tän. Oh no. Meinasin justiinsa tippua. No. Okei, hyvä. Okei, vähän. Ja nyt täällä saasta onkin. Älkää puhuko tänne. Juu, söimme ihan putkeen se äsken. Missä metallia? Katos. Kesti hetken aikaa. Okei, missä metallia? Mä tällä hetkellä väännän metallia. Toivottavasti ei katke. Okei, no. Mulla on niin pikkaset huoneet, niin mä haluan vääntää tämän metallin yhtäkkiä. Tai siis mulla on metallin huoneessa, älkää kysykää miksi, koska mä en itekään tiedä. Joo. Au, mun käsi. Okei, joo. Jossa mä. Joo. No niin, mennään pelaamaan. Mä en tiedä miksi mä olen metallin. Niin mulla meni hieman. Miksi? No joo. Mä en tiedä mitä tehdä, mutta vien kaksin käsin kiinni juomista. Tää on niinku cha. Meidän sen tippuu. Au. Pitää sen nokkaan kai. Tai siis päähän. Hei. Okei, kyllä tuon huomaa, mut joo. Yes! Mikä mun nälkä? Koska me syödään? Jos miten härkää. Okei, syön kohta. Tämän jälkeen.
Eikö te käynyt SC-hallissa? Tai siis se jääkiekkojoukkue SC-hallissa. Mä oon käynyt, joo! Mun päähän alkoi sänkeä se ihminen valtaise joka oli se alus ja sit vielä se oli niin se oli niin pieni niin se oli niin pieni niin en mä enää muista mitä mun piti sanoa, mutta se oli niin pieni niin mitä mun piti sanoa? Pieni niin kaikki äänet kuuluu ihan sikakorkeasti. Joo, tämä video on tässä. Nähdään ensi videossa. Heippa!